Moi kaikille, Matteus täällä. Tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Joku teistä saattaa tietää mut TikTokin puolelta, mutta nyt ollaan täällä. Eli täällä YouTuben puolella niin mä laitan vähän pidempiä tutoriaaleja, ohjevideoita. Ja katsotaan, jos keksitään jotain hauskaa. Vähän pidempiäkin videoita. Mut aika näyttää. Pikkuhiljaa tänne varmaan kerääntyy sitten enemmän katsottavaa. Nyt jos haluat seurata, niin laita kanava seuraukseen, tilaa se, laita ilmoitukset päälle ja muista tykätä näistä videoista. Nyt moikka ja ollaan lempeitä toisille meiksi, niin